No pari Davide aiheen on tai 13 epäonnen päivä. Muistaakseni ja joo, epäonnen 13 päivä. Näin on. Mä oon hiki, en tiedä miksi on hiki, mutta on mulla hiki. Varmaan toi konsoli koko päivä päällä ja koko yön ja 25 tuntia vielä jäljellä, että toi peli on ladautunut. Tekis mieli vähentää vaatteita, mutta en mä miitti, kun olla lives. Nyt mennään sitten. Kai mä kerkeen vielä snappäämään. Mä en oo vielä snapännyt, eli ei nyt maistoura snap. Tänään. On käynyt mielessä, mutta ei vaan. Pitäis käydä siellä suippuussakin. Ja on taas viikkoa mennyt. Hups, mä en oo sitten syönyt mitään koko päivä. No syödän tämän nyt. Vaikka ei ole mitään lounasaika enää, mutta syödään nyt, ei ruoka mene hukka. Ja sama. Ei mä oon tajunnut syödä tänään mitään. Muuta kuin ehkä jotain karkkiin.
Hän on käynyt 3 epäonnea. Videopoistovahinko, batteriloppu kesken ja jäänyt syöminen. Mun on pitänyt syödä vähimmäisaika, mutta ei ole jostain tullut kumman syystä tullut syötyä. Jos huomenna illalla sataa koko illan, niin en mä varmaan mene kävelyyn. Vaikka voisi on sinä nytkin mennä, mutta ei ole mitään järkeä näin myöhään lähteä. Eikä ole puhelimen akkukaan edes lakannut kunnolla. Niin. Tulikohan tästä joku syömisnime? Koja syödän tän ja heti iltapalaa.
Oho. En mä ymmärrä, miten mä voin olla koko päivä syömättä. Mikäs mä vielä lämmittänyt vetteihin? Nyt vastein lounaan. Eli siis tästä tuli vähän syömistä liimeä, kun en aikaisemmin tajunnut syödä. Joo. Taas toi basketball VRV FRVR. Näin sinulle viesti. Arvaako kiinnostako mua? Ei. Ei todellakaan kiinnosta.
Tän jälkeen voisi pestä ehkä hampaat. Tällä hetkellä on tosi ärsyttävä juoda vettä koko hampaat vihdoin. Joo. Tänään en jaksanut mennä kävelylle, vaikka mä aluksi suunnittelin siihen, että mä menisin kävelylle, mutta en mennyt. Men ehkä huomenna. Men ehkä huomenna, jos ei sano koko iltaa. Tänään ei enää tarvitse syödä mitään. Mä oon sen verran täys. Kovetin on lounasateria, mitä mä unohdin päivällä. Ja siihen päälle vielä nuketit.
Nyt pestää hampaat. Siinä menee 3 minuuttia, kun pestää hampaat. Huomenna ehkä kävelylle. Päivitä puhelimeesi, no en päivitä, koska mä striimaan tällä hetkellä. No. Ehkä mainonta on hetkeemmin, mutta olkoon.
Joo, oon. Nyt tulit pestyä hampaat. Jee. Kivaa. Olispa pitänyt vaan arvata, että tuo Jonne vaan käy. Niin aina. Jonne. Nyt ei aina tarvi vähän syödä mitään. No just, joo. Mitse Robbe, ja tänään me ollaan Tallinkin upouudella MyStar-laivalla ostosuunnistelina kohti Tallinnaa. Ja kuka täällä on mukana? Joo. Joo, päätin tehdä muutama shorts-videonkin. Et joo. YKK 4, 5, 6, 7, 8. 8 shorts-videota tuli tehty ennen live. Tätä liveä siis. Ja taas on H-plussa ja taas noin kiusaajat vaan kävi täällä. Mitä varmaan sanoo sitten tästä lähtien kiusaajat? Tai sitten negatiiviset nuoret. Okei. Häki kiellä teitä sanomasta sitten joutuksi. Jos mä en saa teitä sano Jonneiksi, niin mä teikä ettei saa sanoa sitten joutuksi, että en tiedä muuten näkyykö mun pankkikortti äsken. Mm.
Vitsi tota nettiyhteyttä, miksi se pitää olla noin ärsyttävää? Ei näkynyt. Vai näkyykö? En minä niin, en mä osaa sanoa. Joo. Toi taisi olla niinku onneksi pulla mestyet. Juu, ei näkynyt onneksi. Mietikää, kohta alkaa toi viimeinen YouTube live. Taasko siellä sataa? Onneksi en mennyt kävelylle. No toi poistuminen ja tuleminen, poistuminen, tuleminen, poistuminen, tuleminen on aika tuttu homma mulle. Kun jokaisella kanavalla tehdään, jopa Mr. Jojopallakin tehdään ja Joonas Laulan kanavallakin tehdään ja tälläkin kanavalla tehdään, niin sit valitetaan, että sulla ei ole yhtään katsojia, ja tollaista. Ei mua haittaa, vaikka ei olisikaan. Mä teen vaan tätä mun muuten vaan. Koska ei oo muutakaan tekemistä. Jos mulla olisi PS4, PS5 Plus Premium ja Extra jäsenyksiä tammikuun uudet pelit ovat
Pack 4 Upload, Dragon Ball, Big Hair Z, Devil May Cry 5, Live is Strong, Live is Strong, Yet the Far Sore, Sore, joo. Just kause 4, Omno ja Erika, tai sieltä mulla on jo noin E-R-I-C-A. Mulla on se, mulla on se jo pelattuna tuo pelikanavalla ja siinä on jo Let's Play. Toi Eritsa, vai mikä toi, miten se lausutankaan, niin. Ja ok peli, mutta se meni aina hetkeensä läpi. Muistaakseni pelasin se menee tunnissa se läpi. Ja sitten tulee tännäset, joka ei ole Plekkarin Premium Delay, niin niille tulee kuin Shiphon Fiddler 3 PS1, Star Wars Demolition PS1, Hot Shot Golf 2 PS1. Eli en kuussa en lataile mitään ilmaisia pelejä. Kun näyttää huono. Huono kattoo näyttää olevan. Moi, sulla on tosi hyviä videoita. No kiitos. Kiitoksia. Tänään tulee vielä tän illan viimeinen live. Tämä nimen jälkeen sitten kun se on tehty, niin sitten alan rauhoittua. Ilta. Teen vielä pari snappimaistoria sitten. En tiedä, otanko videoita sinne vai. Otanko vaan kuvia vai? Mistä nää inku on löytänyt mun kanava? En niin. Oi oi. Mistäkö on löytänyt mun kanava?
No en mä nyt tiiä. En niin yhtä paljon mitä esimerkiksi Daniel Aholalla tai Ronnie Backillä tai Niilo 22:lla tai niin poispäin. Mä olen verrattuna niihin aika pieni pikkutupettaja ainakin vielä. No, en mä nyt sanois, että mä olen aloittelija, kun tää kanava täyttää 6 vuotta heinäkuun 3. päivä, niin en mä nyt sanois. Ja onhan mä ennenkin tehnyt videoita vuonna 2014, mutta ne ei ole mistään kotoisin. Mistä kotoisin ne mun vanhat videot? Mitä vuodelta 2014? Milloin eka video on tullut? Ihan eka video on tullut 8 vuotta sitten. Mut tällä kanavalla on tullut joku 2017. Heti kun mä aloin tämä kanava, niin silloin on tullut heti ensimmäinen video, eli 6 vuotta sen. Ja plikkari vaan hurisee tuolla taustalla. En tiedä tunnista, te mikä plikkari tästä ohjaimesta, mikä mulla on. Ensi kuussa tulee jo vuosi sitten, kun se on nää YouTubessa vähän, kun on paljon YouTubettia. Niin mistä se olisi muuten löytänyt minut, jos mä saan kysyä? Uteliaisuuttani vaan kyselen, että mistä oot löytänyt meikäläisen. Älä peitä mun aurinkoa. Tää onks Kirkkoveden julta suuri biisi? Tai siis coverin. Voi. Mä oon tehnyt tästäkin jo biisi. Tästä. Joo. Näytä mitä päätä. Kuuntele vaan tännästä.
Kirkko menee, popmusiikkia. Laitetaan tää mun lemppari biisi soimaan. Mä en tiedä, että tästä tulee YouTube-sanomista, mutta tulkoot. Ei voi vähempää kiinnostaa. Tää on niin mahtava biisi. Tää biisi löytyy Spotifysta. No. Jos sulla on Spotify nimeä. Me ei kuuntele sellainen biisi kuin Sielut iskee tuulta, artisti Kilpi. Ja se on turkulainen. Turkulainen bändi, tää Kilpi, ja musiikkigenre on heavy metal. Siis kyllä mä vielä tosta raskaampaankin kuuntelen. Mä voin näyttää esimerkkinä. Mä kuuntelen vaikka tännöstä musiikkia. No moi moi. Jos tää vaan lähtis. Tää on vielä raskaampaa. En mä enää välitä kiusaajista. Ne on mun mielestä ja typeriä. En mä enää pitkä aika niihin kommentteihin reagoinut. En mielestä ole enää TikTokista. Tai TikTokistakaan enää reagoinut niihin. Sä teet oikeesti hyvää, George. Okei. Mun mielestä ne on vähän turhiin, mut. Katja Nimala on nyt kanavan moderaattori. Ja... Jep. Kuunnelkaa sellainen Spotifysta biisi kuin MC Mane. Tai löytyisikö se YouTubestakin, en minä ole varma, mutta Spotifysta löytyy sellaisella artistilta kuin MC Mane heikommalla. Mikä se biisi on? Heikomman. Se on... Heikomman puolella feat sarkastinen MC Mane. Hei, kohtaan tämän illan viimeinen live. En mä tiedä. Miksi mä mistin teille moderaattori, mutta
teillä nyt on moderaattori, niin teillä on oikeus laittaa kiusaajia jäähylle, jos te satutte olemaan paikalla silloin. Siis mä olen tehnyt jo ainakin 2 esittelyvideoa tästä talosta. Ensimmäinen video tullut kämpän esittely vuonna 2017. Ja viime vuonna, niin kuin 2021 tuli toinen. Sanotaan joo. Jos kiusan. Mikä? Sanoko joo, jos kiusaa. Asutko samassa talossa? Asun aina vielä toistaiseksi. Mun mielestä kiusaaminen on aina väärin. Mä sanon, yleisestikin kiusaaminen on väärin. Jopa koulukiusaaminenkin on väärin. Jep. Ai, että Turmia Kätilöitä tulee uusi levy tänä. Ja jo on ihan ok. Sen nimi on Omen X ja niin. Se on niiden 10. studiolevy. Hei! Mä pistän nyt varmaan tämän illan viimeinen live nyt pian käyntiin tässä näin. Ja. En tiedä, oleks te nähneet toi mun Lordi-keikkavideo, mikä tuli viime vuonna. Tehty. Sitä kyllä on katsottu 6,2000 kertaa. Aika paljon. Aika paljon saanut toi Lordi keikkavideo. Lordi on kyllä maailman paras bändi. Mietikää, se on voittanut Euroviisunkin. Huhhuh, siinä on aikamoinen bändi. Ketään muu ei ole vissiin voittanut Suomessa aina tämä Euroviisui. Mä oon 22 ja täytän tuossa muutama kuukauden päästä 23. Ja muutama kuukausi tarkoittaa maaliskuussa siinä loppuvaiheella. Että joo, mut joo, minä sammutan nyt tämän liven. Tulkaa sitten viimeisen liven. Teetkö silloin videon? Ai minkä? Vai synttäreillä? No en mä niin varmaan. Tarkoitus on siis joka päivä tehdä videoita muutenkin, että joo. Mutta joo, nähdään taas. Uudessa livessä. Se on moro. Nyt tulee vika live, kun mä saan tämän sammutettu. Se on moro.